No niin, tässä meillä on näytillä Furuno TZT2, eli tarkemmin katsottuna TZTL12F koko toimitussisältö, eli mitä sieltä laatikosta tulee. Ensimmäisen meillä on tässä pakkauslista, mistä voi aina toki tarkastaa sen, että toimitus on sisältänyt kaiken mitä pitikin. Ja täältä paljastuu mukana tulevan näyttösuojan alta laite. Tässä kohtaa 12-tuumainen ja kannattaa huomioida, että siinä on tommonen suojakalvo päällä, että se kannattaa tietysti poistaa heti asennuksen jälkeen, kun laite on paikalla ja otetaan käyttöön, koska muuten se heijastaa aika paljon. Esimerkiksi auringonpaisteella. Täällä voidaan katsoa nopeasti tuosta laitteen liitännät, eli sieltä tosiaan löytyy Ethernet-kaapelille, nämä on uuden tyyppiset tällaiset, niin on pigtail-liittimet, eli siellä on tämmöinen johdonpätkä, niin ajatuksena on se, että saadaan se liitos kunnolla sään suojaa, jolloin sitten pidemmällä käyttöiällä niin kosteusvahingot ja kosteuden aiheuttamat häiriöt vähenee. Ethernetin lisäksi meillä on USB, meillä on NMEA 2000, meillä on videoautti sekä 2 videoinnia. Tämän lisäksi meillä on tässä näytössä kiinni itsessään löytyy anturiliitin. Tähän tulee normaali Furuno 10-pinninen anturi. Tässä on sisäänrakennettu kaikuluotain. Itse asiassa erittäin suorituskykyinen sellainen. Ja tuohon tulee mukana oleva virtakaapeli kiinni. Tuossa on maadotuspiste, jota voi käyttää aluksissa, missä maadotus on järjestetty. Yksi huomionarvoinen asia, mikä kannattaa ottaa huomioon. Korttipaikka on täällä takana ja äkkiseltään tulee mieleen, että se on hirmuisen hankala käytettävä. Tarkoituksena on, että korttia käytetään varastopaikkana, ohjelmistopäivitykset, kartat ladataan wifi-yhteyden kautta laitteeseen ja tämä on lähinnä varmistuksena sitä varten, että mikäli ei ole internetyhteyttä saatavana ja tarvitsee päivittää laite, voidaan myös tehdä perinteisesti kortilla tuolta takaa toimien. Laitteen ja näyttösuojan lisäksi mukana tulee asennusmateriaalit. Eli tässä on nämä raudat, joilla tämä saadaan niin sanotusti upotusasennettua, flush mountattua. Ja flush mount asennusta varten mukana tulee myös tiivisteet näytön reunoihin. Tämän lisäksi laitteessa tulee varasulakkeet. Kannattaa laittaa veneessä hyvään paikkaan talteen. Näytönpuhdistusliina sekä peitekuppeja noille liittimien ja ruuvien reidille. Ja tämän lisäksi 3,5 metrin virtakaapeli. Ja tietenkin vielä kuvitettu käyttöohjekirja, joka kannattaa ottaa veneeseen tietenkin mukaan. Tällainen on nyt Furunon uutuustuote 2015. Kiitoksia mielenkiinnosta.